Tänään keskustellaan englannin kielen artikkeleista. Ja tosiaan englannin kielessä artikkeleja käytetään osoittamaan, onko substantiivi epämääräinen vai tarkasti määritelty eli määräinen, jotta kuulija ymmärtää tarkemmin, mistä niin sanotusti puhutaan. Epämääräisiä artikkeleja ovat ei ja en, ja näitä käytetään, kun puhutaan asiasta ensimmäistä kertaa tai kun asia ei ole tarkasti määritelty. Esimerkiksi, a dog barked at me. Eräs koira haukkui minulle. I am taking a break. Minä pidän tauon. Can you bring me an apple? Voitko tuoda minulle omenan? Ei-artikkelia käytetään ennen konsonanttiäänteitä. Esimerkiksi a dog, koira, a teacher, opettaja, a garden, puutarha. N-artikkelia taas käytetään ennen vokaaliäänteitä. Esimerkiksi an apple, eli omena, an idea, eli idea, an emoji, eli emoji. Tulee kuitenkin muistaa, että artikkeli aina valitaan äänteen mukaan, ei pelkästään alkukirjaimen mukaan, että onko se vokaali vai konsonantti. Aina kannattaa miettiä, että miltä se ensimmäinen kirjain kuulostaa, eikä että mikä se ensimmäinen kirjain on. Esimerkiksi an hour, eli tunti, alkaa konsonantilla, mutta äänetään hour, eli vokaalina, jonka takia tässä käytetään n-artikkelia. Sitä voi vähän makustella, sehän kuulostaa hour. This took me an hour. Eli se tulee ihan sieltä O:n kautta selvästi. Toinen esimerkki toisinpäin taas. A university, eli yliopisto, taas alkaa vokaalilla, mutta se äänetään enemmän tuolta Jin kautta, jos kuuntelette university. University, eli konsonanttina, joten tässä käytetään sitä artikkelia. A university. Määräistä artikkelia käytetään taas, kun puhutaan jostakin tietystä kuulijalle jo tiedossa olevasta asiasta tai kun kyseessä on ainutlaatuinen ilmiö. Esimerkiksi voidaan sanoa, että the sun is shining, eli aurinko paistaa. Ja tästä varmaan huomataan, että meillähän on tosiaan maailmassa vain yksi aurinko, joten me käytetään tässä the-artikkelia. Ja jatkena edelliseen koira-esimerkkiin, did the dog bite you? Puriko se koira sinua? Me ollaan puhuttu jo tästä koirasta, joten tässä me voidaan turvallisesti käyttää tätä the-artikkelia. Pitää kuitenkin myös muistaa, että määräistä artikkelia käytetään myös, kun puhutaan asioista, jotka ovat yleisesti tunnistettavissa tai yksilöllisiä. The president gave a speech. Presidentti piti puheen. Valtiolla on vain yksi presidentti näin yleensä, joten voidaan käyttää tässä määräistä artikkelia the. The internet has changed the world. Eli internet on muuttanut maailman. Meillähän on vain yksi internetti teknisesti, joten me voidaan tässäkin käyttää tätä määräistä artikkelia. On myös olemassa monia substantiiveja, joiden yhteydessä ei käytetä artikkelia. Eli missä tilanteissa ei kannata laittaa sitä artikkelia. Esimerkiksi on yleisiä käsitteitä tai aineita. Esimerkiksi water is refreshing, eli vesi on virkistävää. Vesi on aine, jota ei voi laskea. Esimerkiksi ei voi sanoa 1 vesi, 2 vesi, 3 vesi, joten tässä ei tarvitse käyttää sitä artikkelia. Toinen esimerkki. I love music. Rakastan musiikkia. Musiikki on käsite, jota ei voi laskea. Jälleen käyn läpi tämän esimerkki. 1 music, 2 music, 3 music. Ei toimi, joten ei tarvitse käyttää tässä sitä artikkelia. Tässäkin tulee muistaa, että jos näistä ollaan keskusteltu aiemmin, niin sitten käytetään taas määräistä the-artikkelia. Music was playing in the elevator. Musiikki soi hississä. Did you like the music? Piditkö musiikista? Jos aine on jonkun esineen sisällä, eli se voidaan laskea, niin sitten taas käytetään epämääräistä tai määräistä artikkelia. Can I have a glass of water? Saanko lasillisen vettä? Do not go near the water. Älä mene veden lähelle. No niin, siinä erittäin nopea katsaus artikkelien käyttöön englannin kielessä.